Nyt mä pistän Teron tekee tuossa vähän penkkiä. Oota Tero ihan vähän. Hei, laitetaan sut asentoon ensin ennen kuin sä nostat sen painon sieltä. Eli vedä lavat yhteen rintarottingille. Joo, rinta ylös, hyvä. Ja nyt pakarat piukeeksi kans. Jalkapohjat vasten lattiaa. Jalat noin 90 asteen kulmassa, hyvä. Ja sitten venytä niskaa myöskin vasten penkkiä, hyvä, just noin. Ja katsotaan se painon paikka silleen sitten kun sä nostat sen, että sä työnnät sen todellakin ylös siitä rinnalta. Ja ala-asennossa sulla on kädet sitten 90 asteen kulmassa. Nyt on painoa, hyvä. Nyt on oikein hyvä, just noin, ala-asennossa 90 kulma. Ja nopea työntö ylös, rauhallinen alas. Pidä lapatuki koko ajan.